ready with niin nopeasti kerran, sori, tai mun eksän välillä menee. Mun eksä siis just niinku soitti mulle, eli tää on vähän pienen, mun eksä siis niinku just soitti mulle, että sen voiko tulla meille. Mä sanoin, okei. Sitten se olikin silleen, meillä oli päässä, oli silleen, okei, me lopetis puhelin niinku just äsken. Mut siis meillä on ihan hyvät välit, mun eksä viljastu mun. Se on tullut mukaan yhteen tälleen, tai niinku ihan sairapiirre. Minuutin aikaa tehdä. Ja mä olisin kysynyt täällä, että mitä sit sun kulot mä, niin mä oikeesti vaan käytän tällaista bränne tälleen ylös. Ja mä tulin kysynyt, mitä on veri, mut se on salaisuus, se ei ole oikeesti normaalia. Mä oon kyllä vaan tuhlaa tätä videota, mut niin kolme. Jos sä käytätte tällaista ei pitäisi tehdä väärässä, jos teidän pitäisi oikeesti panna sitä niinku tähän teidän beauty blenderiin ja sit blendata. Kiitos, että katsoitte videon ja moikka!